Kitarakamojen ystävät ovat kovasti kyselleet meiltä tämmöisiä kitarakamojen esittelyvideoita ja nyt aukesi tämmöinen sopiva 5 minuuttia Turun klubin soundcheckissa, että ei tää tämmönen ehkä tekemään. Lähdetään tarkastelemaan. Aloitetaan tärkeimmistä eli rakkaista kitaroista, joita mulla kulkee täällä keikoilla yleensä 4 kappaletta mukaan. Me käytetään 2 virettä, semmoista D-hän perustuvaa ja A-han paksuimpana kielellä perustuvaa, niin yhdet varakitarat. Tässä Custom Shop ESP D-vireessä mennään. Tämä on ykköseni. Sitten tämmönen ihan itse piirtämäni helvetin ruma Custom ESP myöskin. Ja A-vire, alavire-kitara ja Custom Shop ESP alavireessä. Sparena, milloin mitenkin. Sitten tämmönen japanituliainen perushyllymalli. Pikkasen näitä on vielä räätälöity mulle sopiviksi, eli kaikissa kitaroissa on samanlaiset mikit, jotta ei soundi sitten vaihdu kesken keikkaa dramaattisesti, kun kitaraa vaihdetaan. Tallassa on Seymour Duncanin Custom SH5, oikein hyvä. Ja sitten tässä tallassa, mitä nyt vähemmän meillä tarvitaan, niin on sitten tämmönen 59 modelli. No sitten, signaali menee itse asiassa ensin tänne. Täällä on tämmönen langaton vastaanotin, tää on vähän niin kuin se piuha. Sitten se sieltä kulkeutuu tänne pedaalilautaan. Ja täällähän meillä on tietysti viritysmittari, joka on käytännössä päällä koko ajan. Mä voin kesken biisejäkin katsoa, että onko vire suurin piirtein kohillaan. Sitten on tämmönen kohinan vaimen, niin kun sitä säröä on tässä aika paljon, niin sitten sitä kohinaakin on ja sillä vaimennetaan. Sitten särön antaa viimeisen silauksen ja terän tämmönen legendaarinen Ibanezin Tube Screamer TR-8 overdrive-pedaali. Ja sitten Tanskasta mä ostin kerran tämmösen tanskalaista tekniikkaa olevan DC Electronicsin Dark Matter säröpedaalin. Tällä saa sitten vähän sustainia sooloihin ja melodioihin ja semmosiin. Ja sitten on vielä Digital Delay. Tällä laitetaan pätkytystä sitten ja kaikua, kun sen aika on sooloissa ja puhtaissa. Tässä on tietysti vielä etualalla poljin, joka käskee mun Mark V Mesa Boogien vahvistinta. Siinä on 3 kanavaa, säröä on siinä, se on se peruskomppikanava ja sitten vähän puhtaampi tämmönen 2-kanava ja sitten aivan clean 1-kanava. Siellä on kaikua vähän päällä. Puhtaille kanaville särökanavassa ei ole mitään. Muteille saa tosta, sieltä tulee ihana hiljaisuus ja tosta vähän sooloboostia. Ja täällä on sitten tää voimapesä Mark V Mesa Boogie. Levyllä mä oon soittanut myös stiletolla. Mutta livenä tää on erityisen kätevä ja monipuolinen tämä Mark V. No, tässä on nää vahvistintelineet, 2 kappaletta, kaiutikaapit. Meillä ei ole mitään korvamonitoria, me tykätään käyttää tommosia vanha-aikaisia kulvamonitoreita, niin täältä tulee hyvää soundia, lahjen lepattaa, se on tärkeintä. Mut sen lisäksi meillä on vielä täällä tämmönen pömpeli, tämmönen radiaali joku vehe, en minä tiedä mikä se on, mutta sieltä menee sitten signaali vähän niinku kaiutin emuloituna tonne PAhan sitten, en minä niistä mitään ymmärrä. No niin, moro.